Moro! Hashtag coachin kohtaus, taas mennään. Nyt hei, tässä eletään tammikuun puolta väliä, pikkasen jo ylitettykin toki puoliväli. Se tarkoittaa sitä, että hallikisat ovat startanneet, kansainväliset hallikisat Seymourilla starttaavat tuota pikaa. Tulossa mielenkiintoinen hallikausi jälleen kerran, syystä, että Glasgow'ssa kamppaillaan MM-mitaleista sitten myöhemmin tuossa talvena tai alkukeväänä, vähän mistä kulmasta asiaa sitten katsotaankaan. Mutta joka tapauksessa mielenkiintoinen kausi tulossa myös suomalaisittain. Aiemmalla videolla tuossa otin kantaa vähän siitä, miten meidän Glasgow'n MM-kisat voisivat mennä. Ei siis puututa siihen, vaan ihan laajalla rintamalla sitä, että mitä suomalaisessa yleisurheilussa tällä kaudella voisi tapahtua. Otetaan vähän kiinni niitä, pari kansainvälistä nostoa. Ja otetaan sitten tuossa videon loppupuolella myös pieni katsaus ja suuntaus kohti kesää, Lahtea, Päijät-Hämettä. Mitä täällä yleisurheilun osalta muun muassa tulee tapahtumaan, mutta niistä tuossa videon lopussa vielä pieni muistutus ajatuksella save the date ja pari pientä jopa ehkä uutista urheiluihmisille, mutta palataan niihin videon lopussa. Nyt suomalaisittain hallikausi. Jos me katsotaan, käännetään katseita taaksepäin, eli viime vuoteen, muistetaan hieno Reetta Hurskeen juoksu muun muassa siellä. Nyt Reetta pääseekin sitten näyttämään, mikä on MM-tasolla, jos ja kun kisoihin pääsee, niin mikä on se Euroopan mestarin vastine noissa kisoissa, mihinkä hän siellä kykenee. Se on mielenkiintoista nähdä, mutta kyllä kausi pitäisi avata Tampereella ensi viikolla, niin alle 8 sekunnin tuloksella ja sitten siitä vähitellen pudotella pois. Kuka tietää, vaikka se tykitetään jo heti lähelle Suomen ennätystä, eipä tiedä, mutta mielenkiintoista on nähdä myös se, että mikä on Nesirin vastaus 8.12 jo pikajuoksukapissa Lahdessa, alkuerässä 8.21 taisi olla aika. Eli hyvään suuntaan menossa, ja kun Nooralotan kanssa juttelin, niin ensimmäisen juoksun jälkeen sanoi, että pikkasen semmoista tahme, että reeneissä on mennyt paremmin. No, finaalijuoksussa sitten näyttikin sen, että suunta on oikea ja alle 8 sekuntia varmasti mahdollisuuksia, ja päästä tuonne Glasgow'n MM-kisoihin kokeilemaan sitten mahdollisuuksiaan mennä jopa välieriin asti. Tai kuka tietää? Eihän sitä kukaan tiedä etukäteen, kuka sinne finaaliin menee, mutta oletettavaa toki on, että finaaliin pitäisi kyllä juosta 7-7-7-8 alaosia, jos sinne meinaa päästä, mutta mielenkiintoinen kisa tulossa ja mielenkiintoinen hallikausi. No sitten taas kolmiloikkaajat, Mäkelä, Salminen, Davidila ja Lipsanen. Meillä on 4 sellaista hyppää, jotka kaikki on täysin mahdollista päästä MM-halleihin. Mutta se tietysti vaatii taas sitä, että pitää tehdä kovia tuloksia, pitää saada rankingpisteitä tai päästä rankingissa ylöspäin ja sitä kautta sitten saada kutsua ja paikkaa sinne kisoihin. Mutta kolmiloikkahan näyttää hyvin mielenkiintoista. Tietenkin sitten me käsiteltiin jo sitä Wilman murtoa. Se on mielenkiintoista. Mikä on Elina Lampelan vastaus, mukaan tulo tähän kamppailuun, pääsikö MM-halleihin. Meillä saattaa tulla hyvinkin iso joukkue, mutta tässä vaiheessa kautta se on toki erittäin vaikea ennustaa, mutta sanotaan, että kuukauden päästä niin pyritellään sitten vähän sitä joukkueen kokoa lisää. No, kansainvälisiä nostoja. Niin tietenkin, hyppääkö ja kuinka monta kertaa Mondo Duplantis uudesta maailmanennätyskorkeudesta? Ja tekeekö maailmanennätyskorkeuden? Kyllä tietysti täytyy sanoa, että vaikka mies on supermies, niin ne ennätysparannukset noissa korkeuksissa eivät ole ihan päivänselviä asioita todellakaan. Hänelläkin pitää natsata kaikki asiat ihan prikulleen, jotta sitten sieltä taitetaan sen riman yli niin, että rima ei putoa, mutta onhan sitä upea seurata. Ja katsoa myös, että kuinka monta kisaa Mondo Classicin lisäksi Mondo hyppää. Viime vuonna hän jätti EM-hallit väliin. Uskon, että MM-halleja ei jätetä väliin. Joten ainakin noin 2 kisaa. Ja sitten varmaan Ranskassa Lavilleniin kisaa ja niin edespäin. Mutta mielenkiinnolla siis seuraan ainakin itse Duplantisin edesottamuksia myös tänä vuonna.
Ja sitten, no, pakko nostaa, ja siitä me saadaan pieni aasinsilta. 2005 syntynyt, eli juuri viime vuonna 18 vuotta täyttänyt Dragutin Topicin tytär Angelina Topic. Joko hän on valmis ihan oikeasti ja aidosti haastamaan 2 metrin rajan ja 2 metrin plus hyppääjät, esimerkkinä Mahucik. Siellä on mahdollisuuksia. Harjoittelu on sujunut terveenä. Kilpailut näyttävät tietenkin, mikä se kunto loppupeleissä on, mutta minä veikkaan, että jo hallikaudella 2.00 tulee olemaan hänen ennätyksensä, kuka ties vaikka vähän enemmän. Mutta sitä on myös mielenkiintoista seurata, ja siitä saadaan pieni aasinsilta, tämmöinen vähän nepotismi aasinsilta. Omaan jantteriini Tomas Järviseen avasi kilpailukautensa Prahassa aidoissa, nukahti telineissä yli 0,3 reagointi, siis todella herätyskello jäi laittamatta soimaan, mutta silti 7.98, miehet 19 aidat. Mielestäni ihan hyvää menoa ottelija Plantulle. Ja mielenkiinnolla siis seurataan, mitä myös Tomas tekee, ja sen verran nepotismi, eli nostan näissä videoissa myös esille sitä, että mitä nuori herra Prahassa tekee, ja kun Suomeen pääsee, niin nostetaan sitten niitäkin asioita esille. Ja siitä päästään seuraavalla aasinsillalla, puhutaan Lahden ahkerasta, jota Tomas edustaa, niin 24.5. Motonet GP Lahdessa aika aikaisessa vaiheessa, mutta se ei tarkoita sitä, että kisat olisivat huonot. Siellä haetaan EM-kisapaikkoja, joten kattaus tulee olemaan kiven kova. Itse aloitin maanantaina Lahden ahkerassa työnsarkaa tekemään ja erityisesti sitten kohti noita Motonet GP:tä. Siellä vähän yhteistyöhankintaa, mediajuttuja ja niin edespäin. Ja siitä vielä seuraava aasinsilta vähän myöhempään kesään Nastolassa Rakokiven kentällä. Save the date, siis tämäkin päivämäärä mieleen. 26.–27. heinäkuuta Euro Challenge 2. Eli viime vuonna avattiin tämä kisasarja, kisasaaga, ja nyt se jatkuu. Lisää asiasta piakkoin, mutta save the date. 24.5. Motonet GP Lahdessa ja Euro Challenge Rakokivessä, sekin siis Lahdessa, Nastolassa, 26.–27.7. tätä vuotta. Peukkua ylös, peukkua alas, voi laittaa ehdotuksia, mistä sitä puhutaan, ketä vieraita, niin edespäin, niin edespäin. Ei muuta kuin moro moro!